vastassa. Ja Lahti. Ja Vesa Lilja veto, ja se painuu alakulmaan! Loistavasti tuli Niestosta. Kutierekselle pallo, ja sitä kautta Porite. Nase lähtee haastamaan. Lahtista vastaan pääsee läpi siitä ja pistää jo. Pistää myös maali Matti Janssoni. Voisi sanoa, että Sumpille kyllä siinä jalat kävi sen verran säpäkästi. Anes Nasser, 2-0. Joo, kyllähän siinä kuitenkin se on, että pitää se pallo saa. Nyt on Kutierekseen paikka. Lätti, nyt pelattiin hienosti kyllä. Topiani Porite laittaa pelin 3-0. Ja tuosta sieltä nyt se Ahokas tuli sen ja laittoi jala eteen ja Jussilan syötöstä lähes sai. Nyt on Suores ja Lilja vapaa. Ja syöttö ja Kutierek tulee ja ottaa se tää ottelu 4-1. Erittäin loistavasti pelattu.